päivää, että pätkähti arvon katselijat ja kuuntelijat. The Legend of Zelda Skyward Sword HD:tä alamme jälleen kerran pelaamaan lanaurun hiekka autiomaahan. Olemme päässeet itse asiassa, kunhan näitä aikasiirtymäkiviä käytämme, niin tästä hiekka autiomaasta ja merestä niin muuttuu itse asiassa ihan tuommoinen avomeri. Eli tässä vastakohdat on hyvin vahvasti läsnä. Ja olemme tuommoisen robottikipparin kanssa tänne saapuneet merirosvojen piilopaikkaan. Ja täältä pitäisi nyt sitten löytää vinkki viitosia siihen, että mihinkä tämä kipparin laiva, joka suojelee tämmöistä pyhää lieskaa, jolla tätä Goddess Swordia saadaan päivitettyä. Ja yksi semmoinen lieska saatiin tuolta Faron Woodsista. Niin nyt sitten tarkoituksena löytää se toinen. Ja tänne pitäisi saada toi Time Shift Stone kerättyä tuohon keskelle, että päästään eteenpäin elämässä. Sehän on ollut täällä Lanaurin desertillä muutenkin tämä teema kaiken aikaa, että täällä on kaksi tämmöistä hyvin erilaista aikakautta ja niitä sitten täällä aikasiirtymäkivillä sitten puolelta toiselle mennään. Ja täällä itse asiassa saadaan tämmönen niinku itse kannettava mobiiliaikakivi, jolla sitten reaaliaikaisesti täällä vaihtuu sitten asiat. Elikkä täällä se kivi on. En tiedä miten se on sitten silloin aikoinaan, kun tätä on louhittu tätä aikamuutoskiveä, niin miten se on silloin vaikuttanut, mutta nykyisellään se tosiaan vaikuttaa sillä lailla, että siirrytään ajassa niin kuin satoja vuosia taaksepäin, että tällaista oli ennen, että kun nyt on maalit on rapistunut ja niin edespäin, niin silloin homma oli omassa loistossaan. Joo, ja no jo siitä hauskoja noi kaverit, että ne ymmärtää, että jos ne menee ton aikasiirtymän taas vähän etäisyyttä tähän asiaan. Jos ne menee ton aikasiirtymän tälle puolelle, niin ne muuttuu tommoseksi luurangoksi sitten. Toi tyyppi ei sitä näköjään ymmärtänyt niin. Noin. Oi, että kyllä tässä tulee tätä osumaa otettua ihan eri malliin, kun koko pilin ohjasin oikein tänne, niin sai sitten kivasti sitten vähän osumaa noista. Toinen muuten itse asiassa tuli puheeksi, niin ei kannatakaan mennä tuon kiven kanssa, kun siihen tulee noin piikkilankasysteemit tuohon eteen. Jos sen kantaa sen kiven tänne. No, nyt joudutte valitettavasti taas kuuntelemaan tuota piipitystä, että Ancient Flowereita niin mahdottomasti. Edellisellä kerralla tuli selväksi, että kannattaisi ehkä käydä hakemassa pikkulintujen sulukia tuolta Faron Woodsista, niin saat pikkulintujen sulilla saisi päivitettyä tätä meidän kilpeä. Mutta katsotaan miten tässä sitten kerkiää. Tietenkin eteenpäin mennään eikä meinata jatkuvasti. Evil Crystal. Evil Crystaleitakin meillä taitaa jo olla tässä useampi. Olikos meillä muuten tässä mieleen, että
on meillä siellä se heartmedali, niin saadaan sitten enemmän sydämiä, niin... Oi! Kyllä hyvä siinä vaiheessa sitten, kun tosiaan saat liikuttaa itse tuota ajansiirtokiveä, niin se, että kun noi pokoblinit jää taakse, niin sitten niin, ei ole enää kahta sanaa, kun tuota, niin päätyvät takaisin tänne nykyisyyteen ja näin ollen sitten menettävät pelin. Ei näistä nyt löydy sit sydämiä kuitenkaan. Ui, keiju! Nice! Evil Crystal. No niin. Okei, elikkä toi pitää saada tosta pois sillä ajansiirtokivellä. Me joudutaan tosta seinän läpi toi kiven voima tuomaan niin tohon asti. Katsotaas nytten sitten. Se pitää olla kumminkin sen verran, että päästään takaisin tosta ovesta. Mutta että se ulottuu sitten tonne seinän tälle puolelle, kyllä. Nice, very nice. Ja nyt saadaan vaihtua tämä. Ai. Niin, ja sitten. Mistä miekka valmiiksi? Se olikin sen verran nopsajalka. Sinne. Vielä toinen puoli. That's more like it. Ja... Noin. Nyt kun se on laitettu tähän paikalleen, niin saamme tämän koko komeuden tästä sitten aukeamaan. Eli siis tämä pyhä lieska, niin se on semmoisessa veneessä, jonka entinen kapteeni, tämä meidän kippari, jolla ollaan tätä muinaista merta päästy seilailemaan. Niin laivan edesottamuksia ollaan nyt edellisestä kerrasta lähtien mietitty ja selvitetty. Yeah. Ja mitä muuta edellisellä kerralla saatiin tehtyä, niin saatiin toi kloosotti. Elikkä täällä vähin käy ennen kuin loppuu nämä tuota niin... nyt ymmärrän. Kloosotti, eli vähiin käy nämä avainesineet ennen kuin loppuu. Ei löytynyt täältäkään varsinaisesti
ilmeisesti sitten sitä... ...sitä reittiä sinne laivalle kuitenkaan. Paitsi että... Sehän on niin, että kippari pääsee nyt tänne koko alueelle. Something at the bridge. Elikkä tuolla on sitten kuitenkin joku vihje, vinkki viitonen vielä. At the bridge. Ei! Minpä minä pässi. Noin pieneen hiekka-alueeseen. Noloa hukkua. No niin, sen takia kun ei menty tästä sillasta ylitten, niin ei. No niin, nyt ruvesi löytymään avainasioita. Elikkä nämä on samanlaisia masto rakennelmia, mitä sitten tuota, siinä laivassa, jossa se Naurun flame sitten löytyy, niin. Pääsemme sitten tällä dowsing abilityllä etsimään sitä. To see! Anchors away! Joo, elikkä tarkoitus olisi sitten hyökätä sitä laivaa kohtaan, niin se sitten tuota paljastuu. Ja jos me nyt käytetään tätä dowsingia, niin se löytyy niinku tuolta mereltä, mikä on tuossa sivussa. Niin, sinne joutuu kiertämään nyt vähän pitkään kautta, mutta... Ei anneta se häiritä. Mahdollisimman pian, mistä vaan päästään tuon se nyt... Styrpuuri vai paapuuri tämä vasen puoli täällä merimaailmassa. Täällä tuolla on tommonen iso keskusmeri. Me ollaan kierretty nää kaikki saaristot täältä aika hyvällä prosentilla, mutta... Tänne näin pitäisi päästä. Dowsing. Puuala. Lähestyy. Ampua ei pysty samalla, jos käyttää dowsingia. Se on niinku tossa noin. Tästä noin, siinä se on. Vastaan vaan. Noin. Saatiin ylläri nopeesti laiva kiinni. Sitä ei arvaisi ihan ensi alkajaisiksi, mutta kyllä tämä vanha laivani on kuin onkin tämä seuraava dunkkumme. Sand Ship. Täysin uniikki luolasta, kun ajattelee niin kuin Zelda-mittapuulla, että se oli tässä itse asiassa tämän vuonna 2023, onko se
kesäkuun pelitlehti numero, jossa just kehuttiin sitä, että tuossa Wind Wakerissa on erityisen hyvin on tämä niinku teemoitus silleen, että nämä on nämä temppelit on niinku integroitu tähän maailmaan hienosti silleen, että on justiin toi Dragon Roost esimerkiksi Dragon Roost vuori, niin se lohikäärmen vuori jotenkin niin hyvin nivoutuu osaksi tätä tarinaa, niin täytyy sanoa, että tässäkin pelissä on kyllä tehty asia niin kuin tietyllä lailla oikein, että tietyllä lailla oikein. Ja autiota on, niin kuin nyt tällaisessa hylätyssä laivassa voisi kuvitella olevankin, että kaikki ovet on visusti säpissä tai tommosten piikkien takana. Käydään täällä kartoittamassa, että mitä merkillistä. Siellä näyttäisi olevan bossiovi. Important room. Tuolla on important arkkuja noin mahdottomasti. Tämä näyttäisi olevan robotteja. Sen lisäksi täällä on aika paljon tällaista puhallettavaa. Ja sieltä löytyy jonkin sortin symboleja. Päästään vähän niin kuin Ancient Chisternissä, niin päästään tommonen koodipurkujuttu ottamaan. Eli toi on ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen. Eli se on niin kuin alas, ylös, alas, oikee. Saatiin pikkusen nopeammin kuin siinä Ancient Chisternissä. Tai sielläkin varmaan olisi saanut nopeammin, jos olisi niinku ymmärtänyt, että siinä pitää pikkusen odottaa niiden lyöntien välillä. Ai että tänne asti piti Small Keyn perässä tulla. Sehän taisi olla siellä ihan yläkerroksessa se. Joutuu backtrackata koko jestaksen matkan. Kummiasti on skorpioneja täälläkin paikassa. Että sehän oli se Lanaurin kaivosalue, missä silloin pööpöiltiin täällä Lanaurussa edellisen kerran. Time Shift Stone ja sielläkin käyteltiin ja se on myös tämän laivan ratkaisu, kunhan ensin semmonen kivi löydetään. Sitä ennen it's boss time. Täällä on nimittäin meitä vastassa ilkiä piraattikapteeni, joka on kaikki nämä vuodet mekaanisena täällä säilynyt hengissä. Tää on kyllä mielenkiintoinen kaveri. Tässä pitää niinku kaverin tökkiä taaksepäin.
taaksepäin ja sitten tulee aina uusi aalto. Tuota tommonen piikkiaitaus tulee aina lähemmäksi ja sitten kaveri tulee raivalla päälle. Ai että se oli vittu laisku. Tajus. Voi surkeutta. Oi, hyvää päivää! Ja tässä tulee nyt keiju ajankohtaiseksi! Onneksi oli keiju. Tää kaksiko sieltä tuli? Kaksi sydäntä lähtee yhdestä iskusta, ei voi olla totta! Voimajuomia yhtä. Ei ole. Se on kuolema. Joo, ei tästä aina yhden sydämen kanssa selvitä. Selviääkö? Kyllä oli trilleri, ei voi muuta sanoa. Ja keijunkin vielä käytin, ei hyvää päivää. No mutta eivä tuossa voi syyttää kuin ittiänsä. Mutta kaksi sydäntä yhdellä iskulla, niin kyllähän se on raskasta. Mutta kyllähän se monesti on sillä lailla, että vasta sitten pakon edessä niin kun tulee tämä tällainen, että ottaa itseänsä niskasta kiinni. Sieltä viimeinen dungeon itemi, mikä saadaan tuohon valikkoympyrään. Ja tuota niin kyllähän tämä jousipyssy on ollut Zelda-peleissä ihan alusta lähtien. Ja niillä on ammuttu tommosiin silmiin, niillä on aktivoitu monenlaisia mekanismeja, ja niin se on tässä Skyward Swordissakin. Onneksi tässä on tällainen tuoli, missä saa pikkusen hengähtää. Kyllä olisi paha mieli tullut, jos olisi game overi tullut tuosta taistelusta, kun ajattelee, että täysillä sydämillä taistelu ja sitten vielä keiju. Keijuja siitä huolimatta niin kuin homma meinasi karata käsistä aivan täysin. On se niin väärin. Noin, aktivoidaanpas tuolta. Sieltä saadaan. Timesit Stone. Koko laiva saadaan vanhaan loistoonsa. Purjeet ylös ja heti menee Pokoblini sieltä kääntämään vipua, että ei sitä ihan noa vain mennäkään tutkimaan tätä laivaa.
pelastusvene sen saisi tonne alas pistettyä, mutta sielläkin taitaa olla, onko niin, että siellä on vielä ovet kiinni, että ei me sinne päästä. Ui, jouskari mokoblini. Jes, kymmenen. Ei mitä muuta. Pääkallo. Mastoon kiivetään. Oi, olen niin väsynyt. Äläkää, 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 äläkää. Hyökäleet. Kynkkiä väsyttää, niin yrittävät silti uida liiveihin. No mutta. Otetaanko me tuolta... Saa hengittää. Tää on jotenkin ajattelisit intuitiivista, että nää köysiradat, että ei nää mee niinku alhaalta ylöspäin, mutta niin vaan menevät. Jousipyssy ääniä jostakin. Ai se on tuolla alempana. No. Ei ne on niin hyviä sihtaajia, että ne tänne osuis. Ja nyt saadaan leikkiä Time Shift Stoneilla ja avata ovet. Good job. Ja Skipperikin. Skipperikin pääsi mukaan gameihin sitten, kun tää koko laiva saatiin muutettua. No niin. Katsotaas minkälainen tää on täältä nyt täältä sisältä tämä laiva, kun tää on täydessä luistossaan. Keiju olisi kiva saada taas pulloa. Ei siitä mihinkään pääse. Jotta täällä on... Niitä on näin paljon. Ja sitten tykkäätte jousipyssystä. Vissiin tykkäätte. Olla kosketuksissa noiden sähkökeppien kanssa, niin hyvä tulo. Täältä muuten laivasta niin löytyy myöskin välillä reittejä tonne, että pystytään ampumaan tuota Time Shift Stonea. Niin päästään sitten tuota avaimen arkkuja. Täältäkin löytyy Dungeon Map, vanha ja paperinen. Vanha ja pölyinen. Oho. Mitä näenkään? Olisikohan... No ei, tuota olisi pystynyt millään tuota... Ei olisi millään pystynyt tuolla ritsalla hommaa hoitamaan, että kyllä se oli ihan... Hei! Seuraava mekanismi. Noni, käsi vakaana.
kuinka monta nuolta sinne oikein tarvii. Okei, okay, toi mekanismit, niin ne pitää sitten hoitaa tuolla... tuolla ihan... menneisyydessä, eli käydään ampumassa sitä Time Shift Stonea tosta taas ikkunan läpi, jos vaikka meillä riittäisi nämä nuolet. Täytyy sanoa, että tää jousipyssyllä ampuminen, niin jos joku on niin kuin haastavampaa mitä analogisessa ohjauksessa, niin melkein sanoisin, että se on tämä jousipyssyn käyttö on hankalampaa. Tuo ei ole yhtään luottoa siihen, että jos isken tuota possua, että se ei kerkeisi laittaa tuota paikkaansa eteen siinä kohtaa. Täältä pistetään pari generaattoria pyörimään, niin... sitten kun tämä ovi on nyt auki täällä menneisyydessä, se ei äsken ollut. Ja te olette täällä. Ai. Otsakin väärin. Ei selviä säikähdyksellä näistä. Näistä sähköpokoplineista siitä ei pääse mihinkään, että ne on hankalia. Tosta saatiin. Pääsis tonne, jos haluais, niin tonne. Joo! Ehkä tästä pitää nyt ampua, että päästään sen verran korkealle, että kuljetutaan ampumaan tuohon Time Shift Stoneen. Ja sen jälkeen sitten ammutaan uudestaan siihen. Niin, saadaan sitten tämä nykyinen kuiva laiva sitten. Kun nyt saatiin avattua nämä ovet täältä alakannelta. Täällä sopivasti sitten on taas tämä kattoikku. Ikkuna niin, että voidaan räiskäistä tonne Time Shift Stoneen, niin toinenkin generaattori rupee sitten pöhisemään. Mahtavaa. Elikkä miehistö täytyy pelastaa sieltä kannen alta. Joo, eikö me se tehdä. Nimittäin nyt kun me ollaan saatu nämä kaksi generaattoria käyntiin, niin voidaan suunnistaa. Suunnistaa tänne. Täällä on hydrauliikkaa ja linkki joutuu nyt sitten niitten välistä sitten seikkailemaan. Se nyt on sanomattakin selvää, että mieli on musta, jos tuonne tommosen männän alle jää. Linkki nyt toki selviytyy monesta, mutta ei ilman sydänten menetystä. Ruoskat soi. Tuolla nyt meille
hyvää päivää, kun mikrofoni ottaa osumaan, kun heilun tämän Joy-Conin kanssa täällä. Olen niin pahoilla. Ui, tämä oli tämä arkkupaikka. No niin, aloitetaan täältä ihan reunasta. Muistan, kun tässä luin taannoin oliko se justiin siellä pelit.fi-foorumilla vai missä se oli, kun puhuttiin tästä Tears of the Kingdomista. Joku oli pahoittanut mielensä siitä, että kun tulee arkun avaamisanimaatiota ja tätä pimpelipompelia tulee sitten tässä, kun näitä arkkuja avaa, niin sitten joku oli vaan siihen tokaassu, että no eihän tässä nyt ole mitään uutta, että kyllähän se on ollut jo Zelda-peleissä maailman sivu, että kyllähän se nyt pitää olla tämä pimpelipompelit täällä. Ei, muuten ei ole Zelda. Ei ole muuten Zelda tämä. Ei. Oli liian kiire. Se on tämä, sanottu niin. Kärsimätön ihminen ei. Ei välttämättä pärjää. No ei nyt ainakaan tarvitse tuota mäntäseikkailua enää tehdä. Että. Sen jälkeen jälleen kerran sisäinen Solid Snake. Larpataan täältä. Mönkitään ilmastointikanavassa ja se onkin sopivaa, kun täällä on alkamassa tämä tarinakronologinen Metal Gear Solid pelailu täällä. No niin, ja täällä on nämä robotit sitten, jotka olivat romuna tuolla aikaisemmin, kun käytiin katsomassa tätä ruumaa, niin he sitten antavat auliisti täältä Smokiin. Elikkä reissumme vie tonne takaisin kannelle. Se onkin sitten se kysymys, että pitääkö siellä olla niin kuin menneisyydessä vai nykyisyydessä. Ja sekin on sitten vielä toinen kysymys, että no joo, se on pakko tulla mistä on tänne saapunut, koska siinä on tommoset sähkölukko siinä, että emme pääse muuta kuin taas sniikkailemalla täältä, mutta onneksi tuossa on oikoreitti saatiin avattua, niin. Mikä on nopein reitti kannelle? Todennäköisesti sen pikkuveneen kautta, mikä on sitten tuossa toisessa ikkunassa, niin se on varmaan se nopein reitti. Näin uskaltaisin melkein väittää, joten eiköhän kiivetä siihen ja paista siitä nuolia. Kokeillaan vaikka menneisyydessä mennä tonne Skipperin. Perin Tyyssiaan ensialkajaisiksi. Mitä sieltä löytyy? No. Se oli oikea päätös. Ahaa, okei. Okay. Joo, me joudutaan ampua täältä sisältä. Missä se on koko Time Shift Stone? Time Shift Stone, mistä se edes näkyy? Tuolla se on. Se oli jotenkin vaikean takana. No niin, sieltä tuli ensialkajaiseksi. Sähkö, kokoplini.
noi sähkötoteemi. Hyvä. Katsotaanpa nyt sitten, pystytäänkö me... Pystytään tämän kautta ampumaan silmään ja sen jälkeen sitten... Tuolla on ilmeisesti seuraavat sähköteemit ovat tuolla. Myöskin vastassa. Pystyisiköhän näitä sähkötoteemeja ampua suoraan tonne silmään? No se sanoo, mutta otetaan tästä. No niin kuin olisi johonkin stunlockkiin joutunut tossa koko. Stunlockkiin joutunut, kun sieltä tuli laaseri ja tuli joka paikassa. Ja toden totta, sieltä Squid Carving saadaan ja näin ollen tuota niin rupeaa olemaan homma sitä myöden selvää, että bossihin enää tarvii mennä. Ei muuta kuin tuolille istumaan ja sen jälkeen sitten tonne alakerroksiin ihan suorilta käsin. Se on kuitenkin bossiovi, niin se tarkoittaa yrmeää välien selvittelyä sitten tämä Dungeon Masterin kanssa, joka täällä sitten odottelee malttamattomana. Vaikka tääkin on loppujen lopuksi aika kompakti tunku, niin tässä on aika paljon tätä edestakaisin juoksentelua ja myöskin sitten tuota aikakiveä pitää vaihdella edestakaisin. Että kyllä tässä niinku oma aikansa vierähtää, vaikka kuinka niinku tavallaan tietäisi, mitä tässä tehdäkin pitää. Niin... Elikkäs siellä on. Ei noin päin vaan. Eikä noinkaan päin. Kyllä meni hankalaksi. Noin se on melkein oikein. Olisiko se sitten niinku just näin toisinpäin? Kyllä. Kolmiulotteista ajattelua kun käyttää, niin kyllä se siitä. Nyt kun siirrymme tänne konehuoneeseen, niin siellä ei suinkaan meitä odota Naurus tai Lanaurus Flame, vaan sen sijaan täällä rupeaa jonkin sortin kalamari. Kalamari hyökkää kimppuun ja Fii super selittää meille, että Skyward Strike eroaa näihin monkeroihin, joita tulee sieltä joku oman elämän Donkey Kongi rupeaa heittelemään myöskin tynnyreitä. Niin täällä tunnelma muuttuu yllättävän nopeasti. Laiva rupeaakin uppoamaan. Linkki joutuu nyt sitten täältä pelastautumaan. Ja
tipu. Nyt vaan mennään eikä meinata. Varoitusmestari. Pahan läsnäolo on tuon oven takana. Selvä. Mehän mennään. Armoton Sare piiskaa tätä jo niinku puoliksi dekapitoitunutta laivaa. Point of no return. Ja pääsemme leikkaamaan lonkeroita. Bossilta, jonka nimi on Tentalus. Ja Tentalus, täytyy sanoa, että tää on kanssa semmonen bossi, joka on vähän jättävän mielipiteitä. Nimittäin siitä, että onko tämä hieno bossi vai ja onko tämä liian helppo bossi. Itse kallistun enemmän tämän hienon bossin kannalle, koska onhan tämä nyt hienoa, että. Tykittelemään aluksikin Skyward Strikella. Lonkeroita. Niitä tulee aivan solokenaan. Nostaus miekkasi taivasta. Ja siellä on jo bossi näkyvissä. Ja sinne! Kolme sykkeliä ja areena pienenee. Kiitos. Mielestäni tynnyreitä juuri poikinee. Niin, ei muuta kuin seuraava feissi. Saatiin pikkusen tukkaakin leikattua kivasti pois. Minä voin leikata vaikka kuinka monta. Leikata vaikka kuinka monta lohua.
Ja näin, ilmeisesti. Bossi antautuu. Ja niin kuin sanottu, niin bossi ei ole haasteella pilattu, mutta onhan tämä nyt tunnelmallinen, kun tuulessa ja tuiskussa ja sateessa niin täällä tykitetään lonkeroita poikki ja niin edespäin. Ja tämä pyhä lieska, se saadaan aktivoitua, kun sieltä nostetaan. Nostetaan miekka taivaalle ja vom! Kyllä. Ei muuta kuin jumalattaren palladia vaan soimaan. Eli totta kai, kun nauru viisauden Triforcein tämä nimikko jumalatar ja häneen yhdistyy tämä assosioituu sininen väri, kun taas justiin Faroreen, niin tämä sininen väri. Ja sinne taivahalle tämä fii lentää, kun hän sieltä tulen itsellensä otti. Karkaisemaan Kaadesordia ja meteorin lailla hän sieltä saapuu takaisin. Katsotaan mitä voimia tämä meidän Kaadesord tällä kertaa saa. Edellisellä kerralla siitä tuli Piree ja Paree. Niin katsotaan mitä nyt saadaan. Oi. Fiin voimat kasvoivat, eli me voidaan useampi dosing-juttu ottaa. Jos minulta kysytään, niin vähän halju ominaisuus verrattuna siihen ensimmäiseen pirentymiseen, mutta kyllä tälläkin jotakin tekee. Eli yksi lieska jäljellä ja sen koommin sitten mahdollisuus täydessä voimassa oleva Kaadesord saada aktivoimaan ajan portti, jossa Zelda ja Impa sitten ovat tavattavissa. Mutta Isle of Songs odottaa, sieltä saadaan uusi laulu ja kaikkihan sen tietää, että sitä seuraa sitten seuraava koitos Silent Realmissä. Eli nyt palasimme takaisin tänne doksiin. Ja nyt sitten taivaan kautta Thunderheadille. Ja Thunderheadiltä sitten meillä on vain yksi alue, missä ei olla oltu vielä kolmatta tosiaan, kolmatta kertaa periaatteessa, koska kuitenkin me ollaan käyty tuolla kuitenkin tuolla Eldin Mount tulivuorella, niin ollaan käyty tuossa välissä hakemassa kuitenkin se Ropelli, joka tarvittiin sitten tämän Skyloftin ikiaikaisen arvoituksen ratkaisemiseen. Täytyy syöksyä ja siitä huolimatta tuli lämää tuosta viimeen surenkorennosta. Saa nähdä, että mistä tällä kertaa jumalatar patsas ilmestyy sitten epämukavan kriipisti
naureskelemaan seuraavan laulunsa. Ja jälleen kerran virtaviivaistettu God Sword sieltä aktivoi mekanismin ja sieltä sitten jumalatar patsas aistii sen, että nyt on miakkaa parannettu. Uusi laulu jumalattaren luutulle soitettavaksi. Ja se laulu Eldin Volcanoon ollaan menossa. Se ei suinkaan ole Bolero Fire, vaan mutta se on lähes yhtä villi soundi. Kyseessä on tietenkin Dean's Power. Meillä on jo Farores Courage ja Naurus Wisdom. Ja kuinka ollakaan tosissaan siinä kohtaa, kun toi lieska Kaadesordiin iskeytyi, niin Linkin kämmenessä toinen Triforce kolmio jo syttyi, että tässä Skyward Swordissa hieman erilainen lähestymistapa kuin monessa muussa Zeldassa. Mutta, ehkä me tästä pidemmittä puheitta siirrytään sitten Eldin Volcanoon, tehdään siellä tallennus ja jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Siellä on se Silent Realm on tulee ajankohtaiseksi ja mehän ollaan käyty jo näitä valonpisaroita etsimässä jo niin pari kertaa aikaisemminkin, että alue on eri, mutta toki vanha tuttu jo ensimmäisestä käyntikerrasta. Niin nyt sitten taas pääsemme tutkimaan samaa aluetta uudestaan, mutta vaan siellä on nämä ilikiät vartijat, jotka heräävät pienimmästäkin lätäköön astumisesta ja niin edespäin. Kuinka pitkä sinne onkaan sinne? Ei sinne nyt hirveen pitkä ole sinne Eldin Volcanoon. Joo, se onkin hyvä seuraavaksi heti aloittaa siitä Silent Realmista. Siinä kohtaa ollaan vielä hyvissä ruumiin ja sielun voimissa. Täysiä! Ja siellä ei olekaan kuin siellä on ollut kuin 4 laskeutumispaikkaa, niin Volcano Ascent on oikein hyvä paikka. Kun nimittäin täällä jo heti kun kääntyy ympäriin, tuossa näkyykin toi, missä noi perhoset liihottelee, niin se on se paikka, minkä me iskemme sitten miekkamme kiveen, mutta se on sitten sen ajan murhe, nimittäin nyt tältä erää täältä tähän. Ja se on kaikille moi!